Itä-Tiroli on muusta Tirolista erillinen alue Itävallan eteläosassa. Sen pääkaupunki on Linz. Linzissä on 12 000 asukasta. Kaupunki sijaitsee lähellä Italian rajaa, kahden joen Drau ja Isel yhtymäkohdassa. Linz sai kaupunkioikeudet vuonna 1242. Se on aurinkoista seutua. Aurinko paistaa vuodessa keskimäärin 2070 tuntia. Kaupungin lähellä sijaitsevat Linzin Dolomiitit ja Zettersfeld ja Hohstein vuoret. Alueella järjestetään alppihiihdon maailmankupin osakilpailuja. Kaupungin laidalla vuoren rinteellä sijaitsee Brukin linna. Se on yli 750 vuotta vanha. Sen rakensivat Koritsian kreivit. Nykyään se on museokäytössä. Linnassa järjestetään myös erilaisia kulttuuritapahtumia, kuten teatteriesityksiä ja konsertteja. Linzin keskustassa on monia kävelykatuja, joiden varrella on hotelleja, ravintoloita ja erilaisia kauppoja. Keskustassa on myös pari kirkkoa. Pääkadulla olevalla aukiolla on korkean pylvään päässä Neitsyt Marian patsas. Kesälauantaisin keskustan kävelykaduilla on markkinat, joilla ihmiset myyvät vanhaa tavaraa. Muutaman kilometrin päässä Linzin keskustasta lähtee kaksiosainen köysirata Zettersfeld-vuorelle. Kabiini- ja tuolihisseillä voi nousta 2200 metrin korkeuteen. Yläasemalta lähtee vaelluspolkuja, joita pitkin voi nousta 2700 metriin asti. Zettersfeld on myös suosittu varjoliitäjien lähtöpaikka. Keskikesällä vuoren rinteet ovat paikoin keltaisenaan kukkivia niittyleinikkejä. Kaupungista lähtee vuoristotie, joka vie 1600 metrin korkeuteen Linzin Dolomiiteille. Tien päässä olevalta parkkipaikalta lähtee pari vaellusreittiä ylemmäs vuoristoon. Alppiniityillä laiduntaa lehmiä. Retkeilijät ovat rakentaneet kivistä röykkiöitä tien viereen. Alpeilla on siellä täällä juomapaikkoja, joissa vuoripurojen vesi virtaa puukaukaloon. Insteinissa on vuoristoniityn vieressä pieni muistokappeli Linzin alueelta kotoisin olleille sotilaille, jotka kaatuivat maailmansodissa. Vaellusreitin alkupäässä on ravintola ja majatalo, jossa voi syödä vaikkapa tirolilaista pyttipannua. Linzin Dolomiitit kohoavat korkeimmillaan yli 2700 metrin korkeuteen. Linzistä parikymmentä kilometriä luoteeseen on Großglockner-vuori, joka on Itävallan korkein. Se ulottuu 3800 metrin korkeuteen. Großglocknerin eteläpuolella on Köödnitzdalin laakso, jonne pääsee Linzistä vuoristoteitä pitkin. Sieltä vuorikiipeilijät aloittavat kiipeilyretkensä noustessaan Großglocknerin huipulle. Laakson alkupäässä on Lucknerhausin ravintola ja majatalo. Sen luota lähtee tie, jota pitkin voi patikoida ylemmäksi laaksoon. Tien lähellä virtaa vuoripuro, joka saa vetensä Großglockner-vuoren jäätiköiltä. Köödnitzdalissa on pari maataloa, jotka esittelevät entisajan alppien maalaiselämää. Alue on myös suosittu pyöräilykohde.
Parkkipaikan vieressä on näyttelytila, jossa esitellään Alppien eläimiä. Chamonix on kunta Roonen alpeilla Kaakkois-Ranskassa. Siellä pidettiin ensimmäiset talviolympialaiset vuonna 1924. Se sijaitsee Mont Blanc-vuoren pohjoispuolella. Mont Blanc on Länsi-Euroopan korkein vuori, jonka korkeus on 4810 metriä. Chamonixin pinta-ala on 245 neliökilometriä ja siellä on 8600 asukasta. Se sijaitsee 1000 metrin korkeudessa. Laakso on mainittu aikakirjoissa ensimmäisen kerran vuonna 1091. Chamonix oli satoja vuosia osa historiallista Savoyin herttuakuntaa. Turismi alkoi kasvaa alueella 1800-luvun alussa. Nykyään turismi on alueen pääelinkeino. Alpit ovat hallitsevana näkymänä kaikkialla laaksossa. Alueella on lukuisia köysiratoja. Korkein niistä ulottuu Écu du Midi -vuoren huipulle 3800 metrin korkeudelle asti. Tuon köysiradan ylempi osa on nostokorkeudeltaan 1500 metriä ja se on maailman korkein köysirata. Écu du Midin huipulla on useita näköalatasanteita, joista on aurinkoisella säällä mahtavat näkymät kilometrien päähän Italian puolelle. Näköalatasanteilta voi nähdä myös vuorikiipeilijöitä kapuamassa lumisia rinteitä. Chamonixissa vierailee matkailijoita eri puolilta maailmaa. Siellä voi nähdä paljon myös aasialaisia turisteja. Alueella on paljon suuria jäätiköitä. Eräs suurimmista on Bossonin jäätikkö. Sen korkeusero on 3400 metriä. Ja se on siten Euroopan korkein jääputous. Toinen suuri jäätikkö on Mer de Glace, eli suomeksi jäämeri. Sen tuntumaan pääsee hammasratasjunalla kunnan keskustasta. Juna menee parin tunnelinkin läpi. Rata avattiin vuonna 1909. Mer de Glace jäävirta kulkee vuorten välissä olevassa kanjonissa. Se on 7 kilometriä pitkä ja lyhentynyt toista kilometriä viimeisen 150 vuoden aikana ilmaston lämpenemisen takia. Alppijäätiköt kutistuvat tällä hetkellä kaikkialla. Chamonixissa voi harrastaa monenlaista liikuntaa. Vuorilla voi patikoida nousemalla ensin köysiradan yläasemalle. Rohkeimmat harrastavat varjoliitämistä. Kun vuoren rinteeltä on päässyt ilmaan, nousevat ilmavirrat pitävät liitovarjon ilmassa. Myös vuorikiipeily on suosittu harrastus. Se vaatii hyvää kuntoa, koska ylhäällä ilma on ohutta. Vuorten rinteillä kasvaa myös erilaisia kukkia. Mont Blancin vuorijono näkyy hyvin Flégère köysiradan yläasemalta. Chamonixin keskustan läpi virtaa kuohuva joki, joka saa alkunsa vuoristojäätiköiltä. Kunnan keskustassa on myös pari muistomerkkiä alueen kuuluisien vuorikiipeilijöiden kunniaksi.
Kunnan alueella on myös useita kirkkoja. Ylempänä laaksossa on Argentiärin kylä, josta lähtee myös köysirata. Grindelwald on kunta Sveitsin keskiosassa Bernin kantonissa. Se sijaitsee 1000 metrin korkeudessa usean yli 4-kilometrisen vuoren tuntumassa. Siellä on 3800 asukasta ja sen pinta-ala on 171 neliökilometriä. Se on mainittu historian kirjoissa ensimmäisen kerran vuonna 1146 ja siitä on tullut tärkeä Sveitsin ja Alppien turistikohde 1800-luvulta alkaen. Siellä on 8000 vuodepaikkaa. Yöpymisiä vuonna 2019 oli 1,3 miljoonaa. Grindelwaldiin tulee turisteja ympäri maailmaa. Keskustassa on paljon hotelleja, ravintoloita ja kauppoja. Siellä on myös rautatieasema ja linja-autojen lähtöpysäkki. Keskustassa on patsaita ja puuveistoksia. Kylän vieressä nousee korkea Aiger-vuori, jonka korkeus on 3970 metriä. Grindelwaldissa on 300 kilometriä merkittyjä kävelypolkuja ja 160 kilometriä pyöräilyreittejä. Laskettelurinteitä on 214 kilometriä. Kunnan alueella on 44 köysirataa ja vuoristohissiä. Eräs tärkeimmistä köysiradoista menee keskustasta Firstvuorelle. Firstiltä on upeat näköalat Jungfraun alueen vuorille. Firstissä voi tehdä kävelylenkin jyrkänteen reunalla näköalaterassia pitkin ja ihailla samalla vuoria. Firstiltä lähtee kävelytie kauniille Bachalpseen vuoristojärvelle. Järven takana näkyy korkeita vuoria jäätiköineen. Alppiniityillä kasvaa erilaisia kukkia. Grindelwaldista on junayhteys Schönicke-Plattelle. Sinne lähtee hammasratasjuna Wilderswillin kylästä. Matkalla ylös voi ihailla Prinz ja Thun järviä, jotka ovat alueen suurimmat vesistöt. Aurinkoisena kesäpäivänä vuoristojunat ovat täynnä turisteja. Matkalla Schönicke-Platten huipulle voi nähdä hyvin mahtavan Jungfrau-vuoren, jonka korkeus on 4158 metriä. Se on alueen korkein vuori. Grindelwaldista pääsee junalla myös Kleine Scheidekiin, josta voi jatkaa hammasratasjunalla Jungfraujohiin. Siellä sijaitsee Euroopan korkeimmalla oleva juna-asema. Eräs köysirata vie Menlichen vuorelle, josta näkyvät hyvin 4-kilometriset vuoret Aiger, Mönch ja Jungfrau. Tuo köysirata on Euroopan pisin gondolirata. Grindelwaldista toistakymmentä kilometriä länteen on naapurikunta Lauterbrunnen. Se muodostuu pitkähköstä laaksosta, jonka reunoilla kohoavat korkeat vuoren rinteet.
Laakso on eräs Alppien syvimpiä. Pystysuoraa vuoren rinnettä pitkin syöksyy parisataa metriä korkeita vesiputouksia. Lauterbrunnenissa on 2500 asukasta ja Jungfrau-vuori sijaitsee sen alueella. Laakson läpi virtaa Lütschine-joki. Lauterbrunnenin naapurikylä on Myrren. Sinne pääsee Lauterbrunnenista köysiradalla ja junalla. Junamatkalla näkyvät upeasti Jungfraun vuoret. Myrren on autoton, lukuun ottamatta pieniä sähköautoja. Sankt Moritz sijaitsee itäisessä Sveitsissä Engadinin laaksossa, joka on Euroopan korkeimmalla sijaitseva ympärivuotisesti asutettu laakso. Kyläkorkeus on 1822 metriä. Sankt Moritzissa on noin 300 aurinkoista päivää vuodessa. Sen tunnus onkin aurinko. Ja se esiteltiin ensimmäisen kerran vuonna 1930. Kylässä vierailee 1,1 miljoonaa matkailijaa vuodessa. Kaupungissa on 5000 asukasta. Sankt Moritzissa ja sen ympäristössä on 3 suurempaa ja 6 pienempää hiihtokeskusta. Ja yhteensä 88 laskettelurinnettä. Alueella on noin 350 kilometriä rinteitä ja 230 kilometriä murtomaahiihtolatuja. Alueen hissien ja rinnejunaraiteiden kuljetuskapasiteetti on 65 000 ihmistä tunnissa. Sankt Moritz oli talvimatkailun syntypaikka vuonna 1864. Siellä pidettiin talviolympialaiset vuosina 1928 ja 1948. Kaupungissa on kymmeniä hotelleja. Ensimmäinen hotelli rakennettiin vuonna 1856 ja se toimii tänäänkin nimellä Kulm Hotel. Alueen korkein hiihtohissi toimii Korvatsissa. Se nousee 3303 metrin korkeuteen. Näköalapaikalta on hienot näkymät yli järvien ja vuorten kymmenien kilometrien päähän. Ylhäällä puhaltaa joskus jäinen tuuli. Silloin yläaseman tuntumassa ei kannata olla kauaa. Muuten voi kylmettää itsensä pahasti. Sankt Moritzista kulkee Bernina rautatie Italian Tiranoon. Se on Unescon maailmanperintökohde. Bernina rataa pitkin pääsee alueen toiseen suureen hiihtokeskukseen, Diavoletsaan. Köysiradan yläasema sijaitsee lähes 3000 metrin korkeudessa. Sieltä näkyvät hienosti Piz Bernina ja Piz Paaly vuoret. Piz Berninan korkeus on 4049 metriä ja se on alueen ja samalla koko Itä-Alppien korkein huippu. Vuoren tuntumasta lähtee Morteratsch-jäätikkö. Sen pituus on 5,8 kilometriä ja se on Itä-Alppien kolmanneksi suurin jäätikkö. Jäätiköllä on keväisin 10 kilometriä pitkä laskettelurinne. Aivan kaupungin vieressä on Korvilian hiihtokeskus. Se ulottuu aina 3 kilometrin korkeuteen asti.
Kaupungin alueella on 150 kilometriä talvivaellusreittejä. Alueen busseja ja paikallisjunia on mahdollista käyttää ilmaiseksi, jos ostaa hissilipun. Sankt Moritzin keskustan vieressä on järvi, jonka jäällä järjestetään talvisin laukkakilpailuja. Keskustassa on reformoitu kirkko, joka on rakennettu vuosina 1785-1787. Uuskoottilainen torni nykyisessä muodossaan on vuodelta 1897. Kunnallinen hallinto sijaitsee Sankt Moritz-Dorfin jalankulkualueella. Vuonna 1947 kaupunki osti entisen hotelli Savoin ja muutti sen kaupungin taloksi. Talossa on palveluita yleisölle ja matkailijoille.